No niin, käy. Sulla on, Jouni, 3 selkeää teesiä, jotka koskettaa monia meitä. Mitä ne on? Mä ajattelen niin, että meillä Oulu on laaja ja sitä täytyy kehittää koko alaltaan. Meillä on useita kaupunkiosakeskuksia ja välillä näyttää siltä, että se Oulun kehittäminen keskittyy tuohon Ruutokaavan-alueelle ydinkeskustaan. Ja mä koen, että esimerkiksi Virpiniemi, joka on hieno paikka, sitä täytyy kehittää tämmöisen liikunnan keskuksen. Toinen sitten liittyy tähän koulumaailmaan. Tässäkin meillä lapset asuu eri puolilla Oulua ja on tärkeää, että me huolehditaan, että kouluja on tarjolla siellä, missä lapsiakin on. Tuossa takana näkyy Metsokankaan koulu. Tässä Metsokankaalla on paljon lapsia. On hyvä, että meillä tähän nyt saadaan laajennuksia ja saadaan riittävän iso koulu. Mutta toisaalta meillä vaikka Oulusulla Varjakassa on pienempi koulu ja sielläkin on riittävästi lapsia, niin huolehditaan, että siellä lapsilla on heille sopiva ja riittävä koulu. No sitten 3. asiana tähän yritystoimintaan, elinkeinopolitiikkaan liittyen mä näen, että meillä täytyy Oulussa enemmän satsata energiaa ja voimavaroja pienten keskisuurten yritysten elinvoiman synnyttämiseen ja kehittämiseen, koska ne luo meille työpaikkoja ja verotuloja ja sitä kautta rahaa palveluiden tuottamisen järjestämiseen. Tässä nämä 3.